Moikkelis. Olemme täällä niin kuin Vantaalla. Ja puhuttiin tuossa ystävän kanssa, että sillä ihan Kiksin aseman lähellä on sellainen niin kuin autiotalo. Ja voitte nyt tästä about nähdä, että paikka on ollut hylättynä aika pitkään. Ja mä en usko, että silleen täällä asuu ketään. Mä oon huudellut tästä ovelta. Siellä ei oo ketään. Ja nytten ensimmäinen osa Urbex seikkailua. Menemme katsomaan, mitä sieltä on. Hello! Tämä on selkeästi ollut asumiskäytössä ei kovin pitkään aikaa sitten, koska täällä on pesukoneet. Ja mä en tajua, minkä takia mua ei pelota tätä enempää. Vaikka on yö. Se ehkä johtuu siitä, että join muutaman jallun tuossa aiemmin. Saunatilat. Ai. Kuumottava ketju. Pesukoneesta päätellen tää on oikeasti ollut niinku ehkä joku vuosi sitten vielä niinku käytössä. $15 toi lähtee mukaan. Mä yritän olla pistämättä valoa ikkunoihin, ettei kukaan soita poliiseja. En halua olla vastuussa näiden ikkunoiden paskomisesta. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka nopeasti joku ihan tavallinen omakotitalo menee tällaiseen kuntoon. Mutta toisaalta tämä on Vantaa. Ei pitänyt tehdä mun friendi odottaa pihalla, että tästä tulee aika lyhyt tää on tällainen walkthrough. Ei, täällä on lisääkin tölkkejä. Käyn hakemaan myöhemmin. Joo. Nyt mä alkaa kello jotain sellaista niinku aamukuutta. Ja tästä alkaa kulkemaan ihmisiä ohitse kadun. Ja tässä talossa on vielä toinen puoli. Mutta ehkä tämä voisi olla se ensimmäinen sneak peek. Urbex-kanavalla, jota on heipotettu niin paljon. Oi, ihana kattolampu. Moi moi. Seikkaa.